Eli teillä on tää lappu teidän eessä, niin tässä tehdään niinku tavoitteita. Käytännössä asetetaan tavoitteita. Nyt tuossa lukee ylhäällä tuo, että niinku, mitä tarkemmin saatte sen laitettua, niin sitä on parempi. Siinä ylhäällä on nuo niinku, lajitekniset heikkoudet, vahvuudet, niin jos te vaikka koette, että teidän vahvuus on vaikka pystyottelu, niin se ei riitä, vaan tiivistäkää se, että mitä, jotta missä te olette niinku hyviä pystyottelussa. Sitten sen jälkeen mennään tuonne oikealle päin, ja tuossa on nuo keinot, joilla saavutat tavoitteet. Mitä te käytännössä tulette tekemään viikkotasolla, että se niinku etenee? Eli siellä voisi olla vaikka jollakin, että käyn vaikka painitreeneissä kahdesti viikossa. Tai sitten siellä voisi olla, että koitan olla vaikka noissa pystysparreissa ja ajaa siellä näitä mun projekteja sisään. Niin kuvaan vaikka mun sparreja ja katon niitä videoita ja koitan parantaa siitä. Ja katon, selvitä vaikka tekniikkaa jostain netistä ja jne. Eli konkreettisesti, mitä teette viikkotasolla? Jos mä kysyn yhtäkkiä vaikka ensi viikolla, että no niin, mitä sä oot tehnyt sun projekti ykkösen eteen? Niin te voisitte sanoa, että no niin, mä katson tänään tällä viikolla vaikka 2 tuntia siihen, että mä oon tehnyt näitä. Eli tälleen vaan täyttämään. Jos tulee kysymyksiä, kyselkää. Tähän käytetään nyt 1,5 tuntia aikaa. Niin teillä on hyvin aikaa täytellä näitä. Vauhiton pituus yhdellä jalalla, eli käytännössä näin. Saat mennä niin paljon kyykkyä, että pystyn toinen jalka sitten maahan hyppäätte. Otetaan taas siitä se pituus. Punnerus kautta hyppipunnerukset, eli laitetaan toinen mittaa teidän tulosta, se laittaa käteen tohon noin, ja teidän rinnan pitää aina koskea siihen, nosta ylös, tai sitten, jos on hyppipunnerus, niin muuten sama juttu, mutta teidän pitää vielä koskea kädet yhteen, joka toistolla 30 sekuntia aikaa. Sitten meillä on leuvavedot, ja sitten meillä on toustupaari, jossa pää pitää pysyä käsien välissä. Nämä on meidän kuntoteistit, tämä ei ole hyvin raskas, on aika niinku helppo ja nopeita testejä. Yes. Aletaan lämmittelemään niihin nyt. Voitte laittaa nämä loput nyt sivuun ja aletaan lämmittelemään, tehdään yhteen lämmittelyä ja sitten lähdetään hyppimään. Nyt tarkasta sitten, että ette ole liian kaukana, ette ole yliviivasta, että just tasan tarkkaan viivalla. Ne yläviistoa ylös, että rennosti alas ja kunnolla eteen. Siitä, että kun Tupen kanssa tehtiin testejä niin kuin noille painijoille, niin me tehtiin niille beep-testikin välissä ja ne tuli hyppää, niin osalla paraani tulokset, vaikka ne oli väsynyt beep-testistä. Elikkä niin kuin, koska me ei olla hyppijöitä, niin meidän niin kuin, yleensä vaan kun saadaan vähän niin kuin lihaspainetta sinne, niin vaan paranee tulokset. Sitten seuraavan testin. Nyt mennään yhdellä jalalla ja sivuuttaisi suuntaan. Tämä voisi olla esimerkiksi niin kuin suutin jatkotilanne. Mä oon ottanut kiinni jaloista, mä lähden ajaa sivulle päin. Punnerran tälleen, että mun pää ei osu tohon kyryn käteen, mutta sen käsi osuu mun rintaan, mä punnerran. Jos mä teen perinteisiä punneruksia, kyry tuntee joka kerta, että mun rinta osuu sen käteen. Jos mä haluan tehdä hyppypunneruksia, niin kuin kaikkien pitäisi haluta, niin se on ihan sama juttu, mutta sitten kun mun pitää vielä osua käetkin yhteen. Jos tiedätte, että te kuminauhaa, niin hakekaa kuminauhaa. Lämmittelyssä kannattaa, jos jaksaa alle 10 toistoa omalla kehonpainolla, niin hakekaa lämmittely ainakin sitten kuminauhaa. Ihan sama minkälainen kuminauha, sillä ei mitään merkitystä. Jos käytte sitä testissä, niin sitten vaan ilmoitatte sen mulle, niin mä laitan sen ylös tuloksia. Okei, hakekaa kuminauhaa, jos tarvitsee. Toinen lämmittelysä. Alle puolet. Jos jaksatte 10, tehkää 3. Jos jaksatte 20, niin tehkää vaikka 7. Jos tulee pientä heijaamista, ei haittaa, mutta ei mitään tämmöstä liikettä, vaan ylös alas. Elikkä tämmönen ei haittaa ketään. Mulla on vähän hyvin polvet teissä, ihan ok. Mut tämmönen haittaa. Nyt mä menin takaa eteen. Polvi tsekkaa. No niin, kuntotestit saatiin tehtyä ja
vaihtelevasti tietenkin aina ihmisillä menee nämä, mutta se onkin semmoinen vähän semmoinen niinku vaiettu juttu, että miten nämä kuntotestit niinku toimii, niin se isoin juttu on se, että ne ihmiset itse herää siihen, että jos ne hoksaa, että okei, että jaksoin 4 punnerusta, kun muut jakso 15, niin se tietää, että ehkä jotakin niinku kannattaa tälle asialle tehdä, koska jos se tulee vaikka valmennuksesta, että sanotaan, että hei, että huomioon, että et ole ihan yhtä vahva kuin muut, ja sanotaan ilman kuntotestejä, niin se ei ikinä ole niin tehokasta kuin se, että se ihminen itse huomaa sen. Paljon vaikuttaa monet asiat näihin, että miten nämä sujuu, ja tämmöiset lyhyet ytimekkäät, niin tässä ei nyt kaikkea näkään, mutta se on tärkeintä sen, että niinku ne isot semmoiset epäkohdat tai isot heikkoudet, niin ne sieltä niinku saataisiin mahdollisimman nopeasti hoksattua, koska ne kyllä vaikuttaa sitten lajitekniikkaan. Niin kyseessä kuitenkin on urheilulaji, eli aina fyysiset ominaisuudet kyllä vaikuttaa. Mä isken ne tänne koneelle ja sitten katsotaan pikkasen, annetaan palautetta noille kuntotestin tekijöille. Ja sitten myöhemmin tosiaan osan kanssa niin luultavasti tehdään jotain suunnitelmaa, että miten näitä lähdetään parantamaan.